Tämän vuoden alusta astui voimaan itsenäisen Suomen historian suurin hallinnollinen uudistus, kun hyvinvointialueet aloittivat toimintansa. Pohjois-Pohjanmaalla toimintansa aloitti Pohde, 30 kuntaa, 415 000 asukasta, 18 500 työntekijää. Tänään Pohteen tulevaisuudesta ja tilanteesta kanssani keskustelemassa raahelainen kansanedustaja, aluevaltuutettu Hanna-Leena Mattila. Tervetuloa. Kiitos. Hanna-Leena, Pohde on toiminut nyt 10 kuukautta. Ja toiminnan alusta olemme saaneet lukea lehdistä. Säästöpaine on ollut karsea siellä jo nyt. Mitkä ovat sinun fiilikset? Miltä tuntuu, miltä näyttää Pohteen tilanne ja tulevaisuus isossa kuvassa? Joo, tosiaan nämä hallituksen hyvinvointialueille asettamat säästötavoitteet, niin nämä on tosiaan epärealistisia. Meidän Pohde ei ole ollenkaan niin kuin ainut, joka on tässä hankalassa tilanteessa, vaan tämä sama kriisi hyvinvointialueilla on kauttaan tai koko Suomessa. Kyllä, ja säästötavoite taisi olla, tai tämä virkamiesten esittämä säästölista, niin sanottu säästölista, noin 100 miljoonaa euroa tällä hetkellä. Ja meillä on tilanne on se, että hoitojonot sen kun kasvaa. Meillä on ihmisiä hoitojonossa ja jostakin pitäisi sitten säästää. Ja säästölista nyt hiljattain julkaistiin ja siitä pitäisi jo kohta tehdä päätöksiä, eikö näin? Joo, näin on tosiaan. Niin 20. päivä marraskuutahan on valtuusto jo sitten päättämässä tästä asiasta. Että tässä on niin kuin hyvin lyhyt aikaikkuna, että täytyisi tosiaan näitä päätöksiä sitten tehdä. Ja oikeastaan perustavaa laatua oleva kysymys, Joel, on se, että tämmöisessä pakkoraossa, missä hyvinvointialueet on, miksi meidän pitäisi edes totella? Nämä on aivan epärealistisia nämä tavoitteet. Ei tämmöisellä aikataululla, että on niin kuin muutama päivä oikeasti aikaa selvittää, mitä tämä tulee tarkoittamaan, jos toiminto lopetetaan. Pitäisi meidän tietää, että mitä siitä on seurauksena. Jos vaan meillä on tämmöinen pitkä lista, että tuo ja tuo otetaan pois, sillä voi ollakin yhtäkkiä moninkertaiset menoseuraukset, koska eihän ihmiset parane hoitojonossa, ei niitä voi siivota jonnekin syrjään, vaan ihmiset on hoidettava. Kyllä, kyllä. Onko tästä tehty vaikutusten arviointia? Onko tästä käyty tällaista keskustelua niin ennen nyt? Joko sen jälkeen, kun tämä tuli tämä säästölista tai ennen sitä. Onko tietoa, että miten nämä virkamiesten ajattelemat leikkaukset sitten vaikuttaa? Taitaa olla itse asiassa aika tuntematon asia, koska ei tämmöisellä aikataululla. Nythän viranhaltijoiden kaikki tarmo ja puhti mennyt siihen, että he ovat vaan laatineet näitä listoja. Kyllä. Että varsinaiset vaikutusten arvioinnit, ne vaatii paljon tämmöistä kattavampaa aineistoa ja materiaalia. Ja meillä on valitettavasti Pohteen toiminnassa jo näkynyt se, että tieto ei välttämättä eri yksiköiden välillä kulje. Tässä nostan esimerkkinä vaikka vuoden takaa, kun edellisen kerran Raahen sairaalan ympärivuorokautista perusterveydenhuollon päivystystä, sen tarpeellisuutta pohdittiin. Koska tällä hetkellä Raahen yöpäivystys on poikkeusluvalla toimiva asia ja siihen tosiaan Pohteen viranhaltijoilla oli erilaiset fakta-aineistot, mitä sitten Raahen sairaalasta toimitettiin, niin siinä vaiheessa tuli tämmöinen tunne, että tieto ei kulje viranhaltijoiden välillä, mikä on todella valitettavaa, koska pitäisi olla aika yksiselitteisiä ne faktat, johon sitten loppujen lopuksi päätökset perustetaan. Kyllä, ja tuntuisi ainakin näin maalikon ajatuksin, kun mietitään, että siellä on demokraattisesti valittu aluevaltuusto, joka koostuu, no paljonhan siellä on alan ammatti-ihmisiä, mutta jotka kuitenkin ovat sitten niin kuin muualla töissä, puolipäiväisesti ehkä sitoutuneita siihen osa puheenjohtajista kokopäiväisesti, mutta että kun tämä aikaikkuna on luokkaa kuukausi, vähän reilu kuukausi, summa on 100 miljoonaa, meillä on virkamiesten esitys, ainoa mikä on niin kuin, jos sanotaan niin kuin vaihtoehto. Et eihän vielä ole esitetty, ei ole ollut aikaa muodostaa niin kuin vaihtoehtoisia suunnitelmia. Niin mulla herää kysymys, että onko aluevaltuusto sitten jonkunnäköinen kumileimasin vaan tässä? Tämmöistä roolia, kun sinne on ajateltu, onko todella realismia, että aluevaltuusto ehtisi tehdä tähän jotakin muutosesityksiä? Joo, tämä varmasti
Tämä on hirveän hyvä kysymys, minkä Joelle esität. Ja tosiasiahan on se, että aluevaltuustohan koostuu sote-alan ammattilaisista todella vahvasti, koska ne vaalit, jotka meillä käytiin vajaa 2 vuotta sitten, niin ne oli nimenomaan sote-ammattilaisten vaalit. Siellä on valtava määrä hoitajataustaisia, lääkäritaustaisia ja muita tämmöisiä vahvoja sote-alan ammattilaisia ja pelastusalan ammattilaisia. Kyllä. Että sinänsä niin kuin tietoa on enemmän keskimäärin kuin monessa muussa tämmöisessä päätäntäelimessä. Mutta niin on siellä meitäkin, jotka olemme sitten muulla taustalla olevia. Mutta ennen kaikkea just niin se, että varmasti niin tämmöistä päättelykykyä, ja joka vaatii semmoisen tietyn substanssiosaamisen, että pystyy niin ottamaan asioihin kantaa, niin sitä löytyy ehkä keskimääräistä enemmän. Mutta tämä sote-sektori on valtavan laaja. Kyllä. Ja vaikka olet jonkun asian osaaja, niin se ei tarkoita sitä, että sinulla olisi sitä syvää osaamista monesta muusta alasta. Ja tämä aikataulu siksi asettaa sellaiset suuret vaatimukset, että niin, miten pystyy aidosti syvällisesti ottamaan johonkin asian kantaa näin lyhyellä aikataululla. Ja tässä tulee helposti tosiaan sellainen tunne, että jos nyt mennään viranhaltijoiden esityksillä, joita sinulle jo heitin, että on tämmöinen epäilyksen varjo, että minkä tyyppisiä faktoja on käytetty tämän valmistelun pohjana, niin kyllä tulee semmoinen aivan perusteltu pelko, että valtuusto joutuu pian olemaan vaan sitten ikään kuin viranhaltijoiden jatkeena ja hyväksymään semmoista, mitä eivät todellisuudessa tiedä, mitä se tulee tarkoittamaan. Kyllä, kyllä. Niin vaikeahan se on valita, jos vaihtoehtoja ei ole että ja ainoa vaihtoehto on tämä. No, entä sitten jos nyt meillä on hirveä alijäämä? Onko muuta vaihtoehtoa kuin leikata? Entä jos rahat loppuu? Mitenkään? Onko esimerkiksi meidän Oulussa tulevaisuuden sairaala sen rakentaminen uhattuna? Vai onko todella näin, että ainut mitä voidaan tehdä tässä tilanteessa, niin on leikata tämä esitetty 100 miljoonaa? Kyllä pitää olla vaihtoehtoja ja nimenomaan se, että tämä tilanne, jossa nyt hyvinvointialueet on, enkä puhu nyt pelkästään pohteista, vaan ihan niin kuin muistakin hyvinvointialueista, niin tämä johtuu hirveän monesta tekijästä. Tämä ei ole niin kuin pohteen syytä, vaan meillä on näitä perittyjä ongelmia sairaanhoitopiirin ajalta. On tosiaan, kun tosiaan tämä pohteen budjettihan perustui niihin yhteenlaskettuihin budjetteihin, mitä kunnat ja kuntayhtymät, näitä hyvinvointikuntayhtymiä ja kuntia, jotka aikaisemmin hoitivat tämän sote-puolen. Ja tosiaan he valmistautuvat tähän hyvinvointialueeseen sillä tavalla, että tekivät alimittaisia budjetteja. Joten tämä lähtökohta on ollut taloudellisesti jo haasteellinen. Sen lisäksi meillä on kriisiytynyt henkilöstöongelma. Ja tämä on ollut nähtävillä jo yli 10 vuoden ajan, mutta tässä on ollut vaikeita vuosia. Nämä koronavuodet esimerkiksi ne saivat aikaan sen, että henkilöstö kuormittui ja vaihtui muihin hommiin. Tähän liittyy hirveän monia ongelmia. On varmaan palkkakysymys on ollut yksi, mutta erittäin vahvasti. Mä olen itsekin julkisen sektorin työntekijä taustalta, niin mä tiedän, että se on ennen kaikkea niin kuin henkilöstöjohtamiseen liittyvä ongelma. Kyllä. Eli nämä ongelmat, niin kuin nämä 3 merkittävää ongelmaa, jotka tässä nyt kerroin, niin ne ovat rasittaneet näiden hyvinvointialueiden käynnistymistä. Ja monet ihmiset, maallikot, niin kuin ajattelee, että se on tämän hyvinvointialueen ja tämän järjestelmän syy nyt, että ihmiset ei pääse hoitoon. Mutta ne on perittyjä ongelmia ja ratkaisu ei ole siis tähän näin nyt se, että annetaan vähemmän rahaa, koska palkkamenot on hoidettava. Hoitajat nimittäin sai viime syksynä tosi hyvän palkkaratkaisun. Kyllä. Ja se on tullut rasittamaan tähän lisäksi sitten. Kyllä, ja tässä oli vähän tilanne se, että meillä on ollut joku arvio ja sitten meillä on tullut siihen päälle tämä historiallinen palkkaratkaisu ja sitten meillä on tullut vielä inflaatio siihen, joka on aivan jotakin muuta, mitä kukaan on voinut ennakoida. Joo, eli nämä on täysin tämmöisiä niin kuin hyvinvointialueesta riippumattomia. Meitähän nyt on syytetty, ollaan saatu kyllä aika tuutin täydeltä, ja on pikkusen tullutkin semmoinen tunne, että hallitus vetäytyy niin kuin semmoisen aika lapsellisen ja päivänvaloa kestämättömän syyn taakse, että nämä hyvinvointialueiden kriisi johtuu keskustan tekemästä sote-himmelistä. Että on kepun syy, että rahat ei riitä, ja kepun syytä, että tämä systeemi ei nyt toimi. Ja tämä on ihan lapsellinen ja kestämätön syy, koska 15 vuotta ponnistettiin tätä uutta
sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden järjestämisen tapaa. Siellä oli lukuisia hallituksia ja lukuisia, kaikki puolueet on ollut tätä vuorollaan tekemässä. Kyllä. Ja se nyt saatiin sitten jonkunnäköisenä viime hallituskaudella valmiiksi. Ainakaan keskusta ei sanonut, että tämä on nyt valmis. Tälle ei tarvitse tehdä mitään, vaan me heti tiedettiin, että tässä on monenlaisia ongelmia. Kyllä. Ja ne on nyt todellistunut myös meistä riippumattomista syistä, mitä nyt äsken kerroit näistä näitä palkkaratkaisusta ja muista. Ja eikös täällä, niin kuin, jos on tämä, puhutaan himmeleistä, puhutaan näistä johtoportaan kustannuksista, niin eikö sieltä kuitenkin ole leikattu, vähentynyt johtajia? On joo, kyllä. Että... No tämä on ihan yksinkertaista matematiikkaa, kun aikaisemmin niin meidänkin hyvinvointialueella niin järjestettiin niin useilla kymmenillä tavoilla sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut. Esimerkiksi oma alueeni Raahen niin seutukunta, niin meillä oli niin Pyhäjoen, Siikajoen ja Raahen yhteinen hyvinvointikuntayhtymä, joka järjesti sote-palvelut. Eli meillä jo 10 vuotta ikään kuin valmistauduttiin tähän, että on isomman harteilla järjestetään sote-palveluita. Ja kun tosiaan niin nyt myötiin niin ikään kuin kaikki yhteen, niin sieltä kaikki nämä väliportaat tipahti pois. Joka kunnassa oli ne omat sote-lautakunnat, oli tosiaan niin kuntien tai hyvinvointikuntayhtymien pikkujohtajia ja isoja johtajia. Nyt ne on kaikki pistetty tämän saman kohteen alle. On johtajat on vähentynyt, väliportaat on vähentynyt. Eli niin kyllä oikeasti niin himmelit on kyllä, puut on kyllä katkeinen himmelissä, että ne on aika paljon harvemmaksi. Mutta että niin, tämä on tämmöistä poliittista jargonia ja mielellään niin kuin asiat yksinkertaistetaan ja suoraan sanottuna paetaan vastuuta. Nyt on nykyisen hallituksen takana sote-rahat ja ne pitää nyt ihmisille järjestää ne palvelut ja vaihtoehto on just se, että perusurasta nykästään 1,4 miljardia pois tilanteessa, jossa meillä väestö koko ajan ikääntyy ja niin ikääntynyt väestön osuus kasvaa ja palveluiden tarve kasvaa. Tämä on ihan mahdoton yhtälö ja sen takia minä tässä on vähän sitä mieltä joille, että meidän on oikeasti hyvä alueella miettiä, että kannattaako me edes suostua tämmöiseen pakkotilanteeseen. Kyllä. Mikä tässä on mielestäsi vaihtoehto, jos ei suostuta, niin mitä sitten sanotaan? No keskusta on kuitenkin, vaikka me nyt pikkusen kapinalippuakin on ainakin tuolla Helsingin päässä eduskuntaryhmässä ihan aidosti viritelty ylös, koska me nähdään, että tässä on niin kuin sellainen ideologinen niin kuin taistelu vastassa, eli keskittäjät, joita on kokoomus ja perussuomalaiset. Ja sitten on esimerkiksi toisella puolella on keskusta, joka on aidosti maakuntien ja alueiden ihmisten puolella. Ja sitä, että tämmöinen niin kuin keskitetty ratkaisu, niin se ei oikeasti sovi kaikkeen. Ja tästä historiaa muutaman vuoden takaa, kun niin edellisen kerran yritettiin tätä sote-ratkaisua ja siihen kuului esimerkiksi erikoissairaanhoidon keskittäminen yliopistosairaaloihin. Kyllä. Haettiin 300 miljoonan säästöjä ja niin meillä on esimerkiksi puheenjohtaja Annika, joka silloin toimi vastuuministerinä, niin on kysynyt ihan aiheellisesti näiden säästöjen perään, että missä ne säästöt tänä päivänä näkyy. Mutta saatiinpahan täällä meidän pohteen, nykyisen pohteen alueella niin pystyttiin hajottamaan toimivaa yhteistyö OUSin, Oulaskankaan ja Raahen sairaaloiden välillä, koska tätä erikoissairaanhoitoa keskitettiin OUSiin. Kyllä. Ja OUSi ei selviä, ei tänä päivänä, se ei silloin selvinnyt, eikä se selviä tänä päivänäkään. Miten se näyttää esimerkiksi Oulaskankaan tilanteen, nyt kun on ollut näitä lopettamisvuodet vähentää sieltä niin miltä se näyttää? No, korvaako se OUSi sitten sen vai pitääkö sen alkaa ajamaan? No tämä on varmaan näiden keskittäjien näkemys, mutta tämä on hyvin lyhytnäköinen ratkaisu, koska niin leikkauksia ei varmaankaan tulevaisuudessa tulla yhtään vähempää ainakaan tekemään. Kyllä pystytään niin, jos halutaan, niin pystytään tätä erikoissairaanhoitoa jalkauttamaan myös niin Raahen kuin Oulaskankaalle. Ja sitten jo tuossa aikaisemmin jo kysyin tästä tulevaisuuden sairaalasta, niin minulla on vahva tieto siitä, että tämä on täysin tämmöistä poliittista peliä. Ei sinne rakennustelineitä tulla jättämään paikalle, vaan kyllä sairaala rakennetaan loppuun saakka. Tämä on vain kiristyskeino valtiovarainministeriön suunnasta, että tämmöisiin aivan älyttömiin epärealistisiin tavoitteisiin vaan pitää pystyä, jotta sitten saatte jatkoon. No uskotaanko siellä valtiovarainministeriössä, osaatko tähän sanoa, että tässä nyt on joku autuus, kun vaan keskitytään ja leikataan, koska kyllähän meillä pitää vastata kuitenkin siihen hoitotarpeeseen.
että aletaanko tässä sitten ajeluttaa ihmisiä ja paikkojen välillä, siitäkinhän syntyy kustannuksia, vai mikä siellä on sitten se heidän tavallaan näkemys siellä, että miltä se tulee näyttää se sote tulevaisuudessa. Että niin kuin tuossa alussa puhuttiin, meillä on siinä pohteella taitaa olla useampi tuhat ihmistä niin kuin jonossa kiireettömiin palveluihin. Esimerkiksi suun palveluihin, niin siellä on erikoissairaanhoidon kustannukset nousseet 80% suurin piirtein sieltä 20 vuoden takaisesta. Nuorten mielenterveyspalveluiden kustannukset, ne on luokkaa 8-kertaistuneet siinä samassa ajassa suurin piirtein, niin jätetäänkö nämä sitten tässä hallituksen visiossa vaan hoitamatta nämä asiat, vai onko siellä sitten joku ideologia, että yhdessä suuressa sairaalassa pystytään kaikki vaivat ratkaisemaan? Onko siellä tullut niin kuin eduskunnan päässä niin kuin esimerkiksi sitä, oletko sä saanut kiinni siitä? Olenpa saanut kyllä kovastikin kiinni, nimittäin niin ministeri valitettavasti vaan tarjoilee tilalle tämmöisiä sähköisiä palveluita ja liikkuvia palveluita, ja ne on tämmöisiä kauniita sanoja vailla sitten katetta, kun esimerkiksi tämä hallitusohjelma ja budjetti ja siihen liittyvät liitteet, ne on kaikki niin kuin ristiriidassa keskenään, että kauniita sanoja ja tavoitteita sinne laitetaan, mutta sitten ne euromäärät ei ole ollenkaan niin kuin kohillaan. Ja tämä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen perusajatushan oli vahvistaa perustason palveluita, että saa painopistettä tästä kallista erikoissairaanhoidosta sinne perustasolle. Mutta jos lähdetään esimerkiksi tähän, mihin hallitus nyt on pakottamassa hyvinvointialoita, eli lähipalvelujen leikkaamisen, sitä, että kunnista, pienemmistä kunnista lähtee pois se sote-piste. Ja me tiedetään jo käytännössä se, että jos tosiaan tämä lähin terveysasema, sote-piste, jonkun asteinen sote-piste, jos se lähtee kauas, kynnys kasvaa korkeaksi mennä siinä vaiheessa hoitoon, kun vaivat olisi vielä pienempiä ja helpommin hoidettavissa, vaan se, että sitten vasta hakeutetaan. Eikö se sitä perusideologiaa vastaan tavallaan, jos mietitään, että on muuttu perustason vahvistamisesta? Niin, tämä on siis täysin päinvastoin. Eli hallitus, tämäkin on myös hyvä esimerkki siitä, että puheet ja käytännön teot ovat vakavassa ristiriidassa keskenään. Kyllä, kyllä. Joo, eipä sieltä sellaista, voisiko sanoa johtajuutta, ole juuri vaikka sosiaali- ja terveysministeriön suunnasta tässä asiassa ollut. Tuntuu, että tällä hetkellä puhuu lähinnä eunot. Että se visio on pikkusen hukassa. Miten, poiketaan hieman aiheesta, meillä on hirviä pulaa ihmisistä, osaajista. Sitä on osittain paikattu yksityisen puolen toimijoilla. Ja nämä on olleet otsikoissa sitten, että sinne ne rahat sitten valuu, niin miltä tämä näyttää, tämä yksityisen rooli? Onko se niin kuin, mitä sä ajattelet, että yksityisellä aika jonkunnäköinen paikka on, mutta voiko tämä jatkoa tämmöisenä, että me paikataan niin kuin julkisen puolen resurssipulaa kalliilla yksityisen puolen resursseilla? Joo, kyllähän mä kannatan ilman muuta tätä monituottajamallia, että on tosiaan lähtökohtaisesti niin keskusta halusikin olla sellaista sote-uudistusta tekemässä, että on vahva julkinen sektori, jota yksityinen sitten täydentää. Mutta nyt on tosiaan tämä tilanne monestakin eri syystä mennyt siihen, että nämä vuokraa niin henkilöstöä välittävät firmat, niin ne on niin kaikkein parhaiten pärjää tässä tämän hetken yhtälössä, että siellä tosiaan saattaa rinnakkain niin hoitoyksikössä työskennellä tämmöinen, otetaan vaikka Pohteen esimerkkinä, Pohteen työntekijä ja sitten tämmöisestä vuokrafirmasta otettu työntekijä, joka tienaa 2-3-kertaisesti sen palkan, minkä sitten tämä julkisen sektorin työntekijä tekee. Vailla huolia huomisesta, koska niin pystyy sitä keikkaa tekemään ja näin poispäin. Joten keskusta on esittänytkin tässä omassa korjaussarjassaan sen, että tähän vuokrahenkilöstötilanteeseen täytyy hallituksen nyt tarttua pontevasti, että miten pystytään tämä saamaan kuriin, koska ne rahat, meidän niukat rahavarat menevät ihan kohtuuttomasti nyt näihin henkilöstökuluihin. Ne menee sen oman väen palkkoihin, mutta ne menevät enenemmässä väärin näiden vuokrahenkilöstöpalkkoihin. Ja tälle asialle on tehtävä jotakin. Kyllä tässä taitaa melko suuri savotta olla vielä ennen kuin valmista saadaan. Mutta meillä on ollut hyviä esityksiä siellä. Ja oli todella harmillista, että kun tämä välikysymyskeskustelu käytiin tässä muutama viikko sitten, niin hallitus
no ehkä tähän vuokrahenkilöstötilanteeseen, niin siihen tartuttiin. Mutta esimerkiksi nyt hyvinvointialueillehan täytyisi aidosti antaa työrauha. Me ministeri puhuu ja koko hallitus puhuu sitä, että nyt pitää antaa työrauha. Mutta miten tämmöisessä tilanteessa voi olla työrauhaa, kun joudutaan säästölistoja laatimaan, eikä keskittymään siihen, että miten voitaisiin toimintaa kehittää. Kaikki innovaatiot ja muut on nyt ihan jäissä. Ja me esitettiin se, että nyt tässä tilanteessa se työrauha tarkoittaa sitä, että sote-leikkaukset on peruttava, nämä 1,4 miljardin leikkaukset. Sitten täytyy antaa alijäämän kattamisaikaan, sille pitää antaa pari vuotta lisää, jotta pystytään oikeasti, mekin halutaan sopeuttaa ja miettiä, että miten pystytään hakemaan niitä niin kuin tehokkaimpia ja parhaimpia tapoja. Mutta tämmöinen hirvittävä kiire ei mahdollista muuta kuin huonon jäljen tekemistä. Kyllä hieman tuota, itseäni ainakin on ihmetyttänyt, että kun puhutaan tämmöisestä niin kuin tarkan europolitiikasta, puhutaan, että nyt pitää säästää. Ja samaan aikaan on kuitenkin suhteellisen isoja tämmöisiä ei niin välttämättömiä projekteja. No sä tiedät mitä mä tarkoitan. Turun niin sanottu tunnin juna, siinä on aika iso rahamälli piirretty. Ja samaan aikaan meillä niin kuin sote on sekaisin. Että ei ole aikaa eikä ole rahaa, eikä kumpaakaan luvattu lisää. Kaljaveroa kevennetään ja hyvä osasta, jotka ovat oikeasti ministeritason palkkaa saavien ihmisten verokevennyksiä tehdä. Että nämä on niin kuin arvovalintoja ja niin tuota, kyllä, keskusta ei olisi lähtenyt tämmöisiä tekemään tämmöisessä tilanteessa. Kyllä ja ennen kaikkea mietitään sitä, että kyseessä on ihmisten henki ja terveys. Niin minun mielestä hyvällä omalla tunnolla voidaan sanoa, että tämä tunnin juna esimerkiksi, se on Suomen historia ehkä vaarallisin siltarumpuhanke. Kyllä, vaikka mekin ymmärretään siltarumpujen päälle, mutta että niin, jos pistetään vastakkain ihmisten sosiaali- ja terveyspalvelut, niin ei ole kahta puhetta, mitä keskusta olisi tässä tilanteessa tehnyt. Kyllä. Tähän on aika hyvä minusta lopettaa tähän loppunootti. Olisiko sulla vielä jotakin viimeisiä terveisiä mahdollisesti sinne STM tai VM-suuntaan Kaisa Juusolle tai Riikka Purralle? Kyllä, he ovat fiksuja naisia ja jos vaan aidosti asettuvat maakunnan ihmisten asemaan, niin vielä ehditte perua nämä leikkaukset. Kiitos näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tilatkaa ihmeessä kanava. Pistäkää meille kommenttia, kenet tänne haluaisitte seuraavaksi ja mistä haluaisitte, että täällä puhutaan.